Joo, tässä taas. Historiassa oli kerran yksi kohta Euroopassa, jossa hallitsija teki keskenään pyhän liiton. Ja siinä, jos kenenkään heistä asemaa ja valtaa uhattiin, muut tulisi apuun. Vieraat pistimet pitäisi kansan kurissa sinänsä. Kasassanissa nyt on tullut ongelma. Nykyinen presidentti tai sen ex-presidentti, mikä siellä on, joka vetelee siellä verhon takana niin kuin köysistä. Nyt on tullut ongelma. Kansa on vaan yksinkertaisesti lähtenyt kadulle, niin kuin eilen puhuin. Ja nyt se on pyytänyt apua. Tässähän on tällainen ivymainen kollektiivinen turvallisuusjärjestö lähettää sinne Keski-Aasiaan Kasassanille sotilasapua mielenosoituksen takia, että tällainen rauhanturvajoukko ja tässä tapauksessa sotilasapua sinänsä, että tällä tavalla niin kuin laajamittaisia levottomuuksia niin saataisiin kuriin, koska ne on terroristeja, ulkomaalaisia, niin kuin, no, provokaattoreita ynnä muita vastaavia. Tässähän oli syynä, niin kuin sanoin, tämä polttoaineen ja kaasun niin kuin hinnan niin kuin nosto, koska no, valtiolla ei ollut rahaa, jostain sen oli saatava ne rahaa. Mutta pinnan alla oli niin paljon ongelmia, että nyt tuli kansakadulle. Vaikka kaikki nämä korotukset peruttiin, niin ei se enää riitä. Nyt se on niin sanotusti, homma on päässyt vähän käsistä niin kuin sinänsä, tai räjähtämässä käsistä. Itse asiassa oikeasti jotkut sanoo, että mielenosoittajat on jo aseistautuneita, että aseita ja granaatteja löytyy. Eli silloin ollaan jo vähän vakavammalla tilanteessa tässä vaiheessa. Eli joissain tapauksissa niin kuin jotkut puhuu, että poliisit on joistain kaupungista kadonnut. No niin tietää, että uniformun pitäminen voi olla vähän epämiellyttävä ja terveydelle vaarallista. Eli tämä on aika karu. Ja sitten kuulemaan, kun paloautoja on poltettu ja tuhottu. Taustalla on se, kun ne yritti mennä sammuttamaan presidentin ja muiden näitä virka-asuntoja. No, vähän paskamaista tilannetta, mutta no, kansalla on nyt pinna niin kuin hemmetin kireellä ja kaikki on raivoissaan vähän ympärillä. Että nyt tässä on niin kuin se, että kallistuuko, romahtaako se koko korttitalo, mikä Kasassanin hallinto on. Nyt tarvitaan hemmetisti tukia ja nyt ihmisiä, että pitämään nämä mielenosoittajat ja kaikki muut vieraanvallan agentit ja terroristit kurissa sinänsä. Eli tässä vaiheessa niin kuin Venäjä kai lähettää apua sinänsä ja kehottaa kasassalaisia vuoropuheluun. Niin, diktatuurin kanssa, joka on aiemminkin pistänyt niin kuin kansalaisia vähän no, kovemman hoidon kautta kuriin. Eli tässä ollaan niin kuin mielenkiintoisessa tilanteessa, mitä tulee tapahtumaan. Eilenhän mä sanoin siitä, että tässä onkin Venäjällä ongelma. Mitä tapahtuu, jos Kasassanissa kauheita valta heitetään pellolle ja siellä tulisi vaalit, johon se ei pystyisi täysin vaikuttamaan sinänsä, että ja, niin kuin sanoin, mitä jos siellä tulee sellainen hallinto, joka ei ole Venäjän myönteinen tarpeeksi? Mitä jos se on enemmän Kiinan myönteinen? Tai pahinta, länsimyönteinen. No, en nyt tiedä, tapahtuuko se. Mutta tässä on niin kuin valtataistelusta kyseessä. Mutta mihin se tilaan se maa menee? Se onkin sitten vähän eri juttu. Ja miettikää tässä vaiheessa, jos kansa oikeasti kadulla eikä armeija tai muu, se omaan väkivaltakoneisto, se ei halua enää puolustaa tai päättää, että nyt mä seison sivussa ne henkilöt, jotka on hemmetti. Nyt on aika paha tilanne, jos minä menen tonne ja rupean ammuskelemaan mielenosoittajia, ja niilläkin on aseet, ne ampuu mut. Tai tässä vaiheessa se perushenkilöstöinen niin huomaa, että se on äkkiä kusessa. Sen takia internetyhteydet ja muut on katkaistu sinänsä, ettei vahingossakaan tulisi tietoa sinänsä, että kansalaiset pystyy itsekin selvittämään. Ai niin, ketkäs ne oli, jotka ampui mielenosoittajia? Ai, toi ja toi ryhmä. Mitkäs niiden henkilöllisyys ja osoitteet ja kaikki muut vastaavat voisi olla? Oho, silloin ollaankin melkoisessa sotkussa. Eli sisällissodan aineksia alkaa olla jo vähän tässä tapauksessa. Tosin se edellyttää sitä, että kaikilla löytyy aseita ja ne on valmiina tappelemaan. Tässä näyttää vähän siltä, että Kasassanin väkivaltakoneisto oikeasti, se ei niin kuin oikeasti mene kunnolla. On kyllä sotilaita edelleen, joilla lentokentällä ja muita, jotka on jäänyt pois, mutta kauan ne pystyy pitämään. Se on huomannut, että tämä ei riitä, sen takia Venäjä lähettää apua, sen takia ne vieraat pistimet on. Ne on vähän helpompi, jos ne tulee toisesta maasta ja ne ampuu ne mielenosoittajat, koska niillä ei ole, ne ei joudu asumaan samassa maassa. Jos väkivaltakoneisto Kasassanissa tekee ja niin kuin sanoin, surmaa mielenosoittajia ja mielenosoittajat saa sitten selville myöhemmin, vuosienkin jälkeen, ketäs ne oikein oli. Nämä on salataa silleen, koska silloin se väkivaltakoneisto, ne työntekijät huomaa,
hemmetti, jos mä menen tonne, niin mulle tulee ongelmia. Ne tappaa mut, tai mun perheet, tai muita vastaavia, koska mä ammuin niiden perheitä ja muita vastaavia. Eli tää on hyvin tärkeä tilanne. Ja niin kuin sanoin, voi olla, että se Kazakstanin väkivaltakoneisto seisoo sivussa. Ja siinä vaiheessa, niin kuin on nähnyt, presidentin ja hallintorakennuksia kärryää jo. Siinä menee aika lyhyt askel siinä, että poltetaan rakennuksia ja ammuskellaan ihmisiä, kun ruvetaan polttamaan ihmisiä. No, joku alue, että tulipalo sinne, niin saadaan niin kuin nämä johtohenkilöstöt vaihdettua. Ja veikkaanpa, että ne on aikamoisissa bunkkereissa nyt nämä valtaa pitävät tuolla Kazakstanissa ja aseistettuja aika kovasti. Ja toivoo, ettei tämä väkivaltakoneisto päätä vaihtaa puolta. Voihan se päättää, että nyt nämä on liikaa hommia. Hei, nyt vaihdetaan valtarakenne. Mä haluan uudeksi diktatuuriksi. Päästä näistä kaikista hyvästä, niin kuin tietenkin myötäälle Venäjää, Kiinaa ja muita suurvaltoja, mutta näytän vapahtajalta, että mä pelastan niin kuin diktatuurilta sitä ja kansa on tyytyväinen. Eli tässä on monta aspektia ja saadaan aikamoiseen sotkuun. Tai sitten oikeasti kansa murtautuu poliisin, armeijan, asevarikoille ja no, sanotaan sitten siinä vaiheessa aseita on paljon ja moni ihminen on valmis käyttämään niitä ja puolustamaan asemansa, menetettyä tai uutta, mitä voisi ehkä saavuttaa. Ja sitten onkin melkoista sotkua. Katsotaan, miten Kazakstanissa menee. No, ehkä tämä helpottaa painetta Itä-Ukrainan ja Itä-Euroopan rintamalla Venäjän taholta. Katsotaan nyt. Tässä kaikki. Jatko.